Potilaan kokemia oireita kannattaa joissain tilanteissa tutkia hieman pidemmällä ajanjaksolla. Esimerkiksi harvoin esiintyvä sydänoire ei ehkä tule esiin lyhyessä rekisteröinnissä. Niinpä on kehitetty tutkimuslaitteita, jotka annetaan mukaasi kotiin. Laitteet tallentavat tietoa ja näin oireitasi voidaan seurata pidemmällä ajanjaksolla. Tallentimet ja sensorit ovat varsin pieniä, eivätkä ne juurikaan häiritse normaalia elämää ja päivärytmiä. Pitkäaikaisrekisteröintejä ovat esimerkiksi EKG:n pitkäaikaisrekisteröinti, jossa tutkitaan sydämen syketaajuutta, mahdollisia rytmihäiriöitä ja lisälyöntejä. Rintakehälläsi teipataan pienet elektrodit. Rekisteröinti kestää 1-2 vuorokautta. Oirejohtoinen EKG, jossa tutkitaan harvoin esiintyvää sydänoiretta noin viikon ajan. Verenpaineen pitkäaikaisrekisteröinti, jossa verenpaineita rekisteröidään olkavarteen kiinnitettävällä mansetilla vuorokauden ajan. Ruokatorven pH-mittaus, joka tehdään sieraimen kautta laitettavan erittäin ohuen letkun avulla. Mittaus kestää tyypillisesti vuorokauden. Jos lääkärisi arvelee, että hyötyisit näistä tutkimuksista, saat lähetteen tutkimuksiin ja sinulle toimitetaan tieto ajanvarauksesta sekä potilasohjeet. Perehdy saamiisi ohjeisiin huolellisesti. Ohjeista löydät tärkeää tietoa esimerkiksi vaatetuksen, lääkityksen, syömisen ja juomisen suhteen. Tutkimuslaitteet eivät tyypillisesti saa kastua, joten saunominen ja suihkussa käynti on kiellettyä rekisteröinnin ajan. Tutkimusyksikön hoitaja auttaa tutkimuslaitteen kiinnittämisessä ja tallennuksen aloittamisessa. Samalla sovitte laitteen palautuksesta. Varmista, että sinulla on varattuna aika omalle lääkärillesi, joka käy tutkimuksen tulokset läpi kanssasi. Tervetuloa tutkimuksiin!